pois, jatketaan. Yeah.
Kiitos kovasti. Siirrytään edellisestä aiheesta, jonka jostain kehtaa kertoa sen enempää, koska täällä on lapsia katsomassa. Siirrytään isänmaallisiin asioihin. Jumalauta, kun pääsin kotiin, niin pitää muuten paikkansa. Tää Lappeenranta antaa aina, kun parempi. S-sana ei saa sanoa, S-sana.
jos puhutaan S-stä, niin sit pitäisi puhua J-stä, eli Jeesuksesta. Jeesuksessa voi vähän se haukkuakin. Tää on tätä nykypäivää, työ tiedätte. Seuraavassa kappaleessa on erittäin henkilökohtainen sisältö. Sen nimi on Kusipää. Vitsillä sisään niin kuin sängyssä.